Jaha! Tästä alkaa muuten joki sitten. Ei oo kehumista tämän päivän kalareissusta, että ei oikee. Jotain pientä, mutta ei isoja juttuja kyllä tapahtunut. Pitää lähteä huomenna uudelle järvelle. Minähän on Haapajärvessä nyt ja minä pääsen tästä suoraan tuonne poroveelle. Huomenna menen porovetteen ja vähän uusia haakipaikkoja sieltä kahtomaan. Tässähän mulla on ollut tämä rapala uusi X-räppini. Tämä on se iso lotiska kuule. Tämä X-räppi. Niin tosiaan kun joku sanoo sitä, että no nyt se on tulla mutkalla tuo uisti, niin joku sitä sanoo, että mä et ihan eri järvelle, niin eihän tästä tarvitse pitkästi mennä, että piästä eri järvelle. Ja enhän minä periaatteessa tästäkään Haapajärvestä ole kuin reklampaskan koko sen alueen kalastanut. Ja joesta kansan, niin tuo joki jatkuu 30 kilometriä tuonne suuntaan sitten. 30 kilometriä, että ne on loppuunsa pieniä alueita, mitä minä olen tässä kierrellyt. Mutta oikeastaan, kun ei ole tarvinnut lähteä tuosta hirmu pitkälle, että sitä kalloa on ollut tuossa. Nyt kahtotti! Nyt iski X-räppi haaki. Kahtotti. Sieltä se vaan tuli kuule. Sieltä se vaan jyrrätti X-räppiin kuule. Tämä on ihan hyvä, mukava lippa tämä. Tai lusi, mihinkä tätä nyt sanois. Minä otan tästä ruokakalaa nyt. Otetaan ruokakalaa siitä. Ihan sopivan kokoinen ruokakala on. Siitä niin ja nirri pois ja paikastahan vielä, niin ei ruppe sätkimään sitten. Ja siinä tuli ihan hyvä esimerkki nyt X-räpille, että mitenkä se X-räppi räpäätti. Se on ollut 83 rammoa, taisi olla se paino tällä viehellä ja tuota. Mutta se on ihan mukava kelauttava, että periaatteessa ruppakohan bensa loppumaan. Se on ihan mukava kelauttava tuo. Ei usko, että se painaa edes niin paljon. Painaa edes 80 rammoa. Tästähän voisi tulla sitten tästä videosta semmonen loppupäivän raaka kalastelut vaikka raakana. Minähän tässä just niinku päivän lopettamassa, että ihan kotiin menossa, mutta
Kroattiin, myös sitä yksi. Kato, otta, kun en tiedä mihinkä tuo kamera nyt, että näkyisikö se yhtä tuo uinti. Se tekee semmoista niin kuin vähän semmoista keinulata liikettä. Todella semmoista houkuttavata liikettä tekee tuo. Varmasti haavelle. Haavelle maistuu ja isompi haaki, jos kohdalle osuu, niin ihan varmasti löpi kiinni. Vieläkö siltä paakahtas toinen? Toinen kala kiinni. Siellähän ihmiset niin tykännyt siitä raakavideosta, että 44 minuuttia on se edellinen raakavideo, niin se on saanut ihan hyvän vastaanoton, niin kyllähän me näitä raakahommia tehdään sitten enemmän niin, että enemmän niin tästä, että haavesta haakikalastuksesta voisin tuossa seuraavassa pitemmän sessio otto, kun minä tuota sen uudelle haakipakalle menen, niin sieltä ja tuota pitemmän haakisessio ja voidaan testata näitä tätä ja sitten sitä rapalan petoa. Peto oli se toinen rapalan suurhakiviehe. Kyllä. Tää tuosta tuohon keskemmälle. Ei tässä mitään, minä rupean tässä pikkuhiljaa lähtemään kotiin päin ja saattiin tästä nyt tämmönen loppupäivä haakipätkä vielä. Otetaan vielä tuonne se legendarinen viimeinen heitto, että sitähän ei tiedä jo sysää, että mennään nyt tähän kuuluiselle kannelle seisomman, kun tästä on hyvä tästä kannelta nakata. Välillä pyssätelee, jos haaki sillä perässä tullaan, niin se kahtaa, että mitäs tällä tapahtuu. Vielä se on yksi heitetty. Vielä yksi sinne. Tässä on semmoinen 2,5 metriä vettä.
Tuossa reunassa on tuolla takana niin enemmän. Tuossa on vähän syvää, semmonen syväinen, mutta... Keskimäärin tuo joen syvyys on 2 metriä. Keskimäärinen syvyys. Joo, ei siltä taida ennen tota haaki tullut, no sehän tullut sillä vähän poikittain. En tiedä, pitäisikö vielä yksi heitto ottaa. Joten niin on semmonen tunne, että on pakko nakata vielä. Joo, mutta eiköhän se uskota ja lähteä tästä tosiaan kotti. Pitkä päivä on ollut kalassa tuossa ja tuota, ei kummosia, mutta tuohon loppuun kuitenkin saatiin tuo tämmönen haaki ja tämmönen pikku raakajakso tehdään tälle päivälle kuitenkin tuohon loppupäivä. Ja tuota... Huomenna sitten niin uusille alueille ja tuota, minä koitan sieltä tehdä sitten raakajaksoa. Tuossa asti fileeraa sveetin, niin tuota. Fileeraa sveetin, niin saa vettä, no. Kalat filles, jos mennessä, jos pitkä päivä on, niin on mulla kyllä kylmä laakukki, mutta se ei ole mukana nyt. Mutta! Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä ja palataan seuraavassa videossa asiaan. Se on morjesta pöytään.